Heipä hei! Tänään tehdään tämmönen hyvin klassinen paperitaitos eli origami mallina perinteinen kurkki. Ja aloitetaan. Ensin pitää olla neliönmuotoinen paperi, niin kuin aina origamitaitteluissa on. Sitten aloitetaan taittamalla kulmasta kulmaan. Ja toisesta kulmasta saman teen. Sitten taitetaan sivut yhteen, eli paperi kahtia. Taas avataan ja toiselta puolelta. Eli kulmat ja sivut yhteen. Tämän jälkeen taitellaan kaikki äsken tehdyt taitokset vielä vastakkain. Nämä taitokset ovat aputaitoksia tuota seuraavaa vaihetta varten. Sitten kun edistyy tässä tekemisessä, niin näitä aputaitosten määriä voi vähentää. Sitten tehdään seuraava vaihe. Tässä tulee aika vaikea taitos. Tässä se puoli, mikä haluaa tähän päällimmäiseksi. Niin kuin tästäkin nähdään, että tässäkin paperissa on toisella puolella valkoinen ja toisella puolella tuommoinen kuvioitu. Niin tässä pitää jättää se kuvioitu puoli alaspäin, pöytää vasten. Tämä seuraava taitos menee näin. Eli tästä taitetaan tämä pienemmäksi neliöksi. Taitetaan tämä ikään kuin sisäänpäin. Ensin toiselta puolelta ja sitten toiselta puolelta. Näytän sen vielä uudestaan. Eli näin. Ja näin. Tässä nuo aputaitokset auttaa hyvin. Siitä tuli 4/4. Sitten taitamme tämän ensimmäisen sivun tästä tuohon keskelle. Ja sitten toisen puolelle sama juttu. Toistetaan tämä vaihe toiselta puolelta työtä. Näin tästä tulee tämmöinen leijan muotoinen. Sitten siirrymme seuraavaan vaiheeseen. Tässä tämä päätykolmio taitetaan tänne alas. Tätä reunaa pitkin. Eli näin.
ja avataan. Sitten avaamme nämä päällimmäiset. Ja otamme tästä ensimmäisen kerroksen irti. Ja nostamme sen tänne päälle. Näin. Tässä vaiheessa pitää taittaa täältä sivulta tämä sisään. Näin. Tästä työstä tulee tämmönen salmiakin muoto. Sitten taas käännetään työ ympäri. Tehdään sama. Ensin tämä kolmio tuonne. Ja auki. Sivuläpät auki. Ja ensimmäinen kerros irti. Ja taitos sisäänpäin. Näin. Nyt meillä on tämmöinen salmiakkikuvio, jolla on tämmöiset jalat täällä. Täällä puolella ei ole jalkoja. Näin. Ja näille jaloille pitää tehdä tämmöinen laihdutuskuuri. Ja ne taitetaan vielä kaksinkerroin tästä tähän tyyliin, tuohon keskiviivan kohdalle. Ja kuten aikaisemmin, niin käännetään työ ympäri ja toistetaan sama vaihe. Eli sivuläpät keskelle. Jalkojen laihdutus. Noin. Seuraavaksi tehdään tämmönen sisäänpäin taittuva taitos, mikä voi olla vähän hankala hahmottaa. Taitetaan tästä yksinäistä jaloista tuonne sisään. Tämä on helpompi kuin tämän näyttää. Eli näin. Näytän vielä uudestaan. Eli kun tässä tämä on vaakatasossa näin. Se taitetaan sisään tuosta noin. Siinä huomaa tämmöisen kohdan, mistä se taittuu se paperi aika luonnollisesti. Tehdään sille vähän kulmaa. Tämän taitoksen tulisi mennä samassa linjassa tuon paperin kanssa. Sitten tehdään tälle viimeisellekin sama temppu. Taitos, mikä menee sisäänpäin ja ylöspäin. Nyt on kurki melkein valmis. Sitten vielä voi valita nätimmän puolen, mikä tässä on, ja siitä tehdään nokka. Eli käytännössä tämä kärki vaan taitetaan sisäänpäin. Näin. Siitä tuli nokka. Jotkut haluaa jättää origami-kurien tähän malliin. Se on tämmönen littana.
Näitä voi pinota tällaisena littanana vaikka ylöspäin monta. Tähän tyyliin. Mutta voi avata myös tämän kurjen siiven.